Mä heräsin vasta just äsken. Joo, mä tein tätä videon, kun mä lähden kouluun. Mutta tästä tulee aika montakin pätkää sitten. Sori nyt vaan, jos niin tässä kestää ainakin hetki, kun tää video kestää vaan vähän aikaa, koska mä en pysty kuvaamaan tällä kauaa. Mä pystyn vaan kuvaamaan 4 minuuttia 59 sekuntia. Niin, sori nyt vaan. Kommentoikaa tonne, mitä mä vaikka seuraavassa videossa tekisin. Ja sitten mä voisin myös tehdä sillain, että te voisitte vaikka tykätä näistä ja kansi tilata mun kanavan. Nimittäin mä ainakin teen hyviä videoita. Sitten niinku seuratkaa mua Instagramissa talviilmi1. Ja mä pistän se tonne alas. Ja sitten mä niin myös on Snapchatissa. Mä en muista sen nimeä, joten kansi seurata. Joo, mut mä ajattelin kohta ennen kun mä menen 9. Jos vaikka katsoisin vaatteet valmiiksi. Joten mä ajattelin nyt ottaa tämmöiset farkkuhousut tai tämmöiset, kun nää on lekkinsit. Sitten mä ajattelin ottaa tän hupparin, tämmöisen punaisen. Mä ajattelin ottaa, kun mä heitän mun sukat tänne lattialle. Sitten mä aion ottaa tämmöiset kissasukat, jos on tämmönen kissan kuva. Tossa, jossain, tossa. Niin, se oli siinä viime videossa, koska mä en oikein osannut sitä kunnolla sitten, niin siis mä en huomannut, mä en pysty kauhean hyvin niin sitä kuvaamaan. Kun siinä oli se aika, mutta tässä on enemmän aikaa. Viimeksi oli 2 minuuttia jotain. 2 minuuttia jotain. Siis muuta kuin Adventure-paita. Jos on vaan, jos mä pidän sitä siinä, koska mä en pysty hyvin pitämään sitä, kun mä puen. Joten 3 minuuttia on mennyt ja kaikkea. Sori vaan, jos sä oot siellä sekka. Jaha. Ja tuota 8 menee luistella siellä jo. Siis tän hupparin. Mä voisin katsoa joku muu. Tuolla on niinku toi hirveä iso vaatekaappi, koska mä en tiedä, miten mä ottaisin siitä päälle. Voi laittaa Instagramiin minkälaisen niin mä otan videon tai sen kuvan, minkä hupparin mä otan. Joten kansi seurata mua. Muistakaa talviilmi1. No mä taidan sittenkin ottaa ton punaisen. Mä olisin ottanut jonkun mustan. 4 minuuttia mennyt, niin joten aika puhua. Mä stoppaan tän nytten tähän. Pieni. Koska nyt ei. No kuitenkin. Mulla on tämmöset farkkulekkinsit. Mä ostin jotkut tommoset siniset kuitenkin, mutta nää on semmoset lekkinsit. Ja mulla on ne kissasukat, mitä mä näytin siinä. Aika loppu.